Niin, tässä on Jukka Salom. Et tällä videolla mä näytän tämmöistä PDF:ää ja laitan sen jakoon, joka on DAICS Annotated Bible KJV PDF. Eli DAICS Annotated Bible se on. Ja se löytyy sillä tavalla, tästä voi ottaa mallin myöskin, jos käyttää Android-laitteita, niin FileManager Plusaa mä suosittelen, ilmainen tiedostonhallintaohjelma, joka on hyvä, eikä ole paljon mainoksia. Saattaa joku mainos olla tuolla alhaalla, mutta niin tällä helposti löytää täältä, mennään vaikka nyt laitteen muistiin ja tuosta menen laitteen muistiin ja sen jälkeen täältä voidaan hakea sitten vaikka tuota DAICS. Näin se löytää sitten sen sieltä ja tuota, tässä kun rupesin tekemään videota, niin sain ohjeen Pyhältä Hengeltä, että mä laitan tämän jakoon, mun tulee laittaa jakoon tämä. Mä oon käyttänyt monta tuntia siihen, että mä oon saanut ladattua tämän netistä ja löytänyt sen. Olen etsinyt aikaisempienkin vuosina, että on jonkin aikaa ollut mulla. Ilmeisesti ollut tuota puoli vuotta mulla tämä. Mulla on se kyllä kirjana, mä oon saanut se 90-luvun kirjana Tampereen Voiton keskuksessa. Olin silloin soittamassa yhteisryhmässä Ilon ja Uskon festivaalilla ja siellä oli Amerikan suomalainen pastori ja mä sitten istuin hänen kahvipöytään ja kysyin, että mikä on hyvä englanninkielinen raamattu, niin hän sanoi, että hän voi antaa sulle. Hän antoi mulle oman raamattuunsa, joka oli tämä DAICS Annotated Reference Bible KJV. Se on mulla edelleen ja siinä on, nyt on sitten vaan sama saatavissa PDF, niin mä laitan sen jakoon. Eli DAICS oli sitten henkilö, jolle Jumala antoi lahjaa niin kuin yhdistellä raamatun paikkoja ja tehdä oman tämmöisen kommentaarin raamatun, niin se on DAICS Annotated Bible, Reference Bible on nyt sitten saatavissa. Se tulee tässä. Eli mä laitan tämän videon alle linkin, josta sä saat sen, ja tietenkin se voi laittaa mihin vaan laitteeseen, koska se on PDF. iPhone, iPad ja Android-laitteet ja sitten kaikki tietokoneet eri käyttöjärjestelmillä. Maciin ja Linuxiin ja Windowsiin tietenkin. Ja Windowsissa ne tulee sitten ladatut tiedostot tai sitten downloads-kansioon. Ja myöskin Androidilla tulee downloads-kansioon. Eli kun se ladataan, niin se löytyy sitten, se tietysti aukeaa siinä, mutta toisen kerran se löytyy tällä tavalla, kun mä aloitin tuossa tällä FileManagerilla, eli tiedosto-ohjelmalla. Eli tuosta mä avaan sen nyt noin ja katsotaan sitä vähän millainen se on ja mä laitan sen sitten jakoon tämän jälkeen. Sain Pyhältä Hengeltä tämän ohjeen, kun totesin, että nyt on aika tehdä jokin hengellinen video ja tämä tuli nyt tärkeäksi. Pyhänkin nosti tämä viisauden sanojen kautta ja Pyhän Hengen voitelun kautta. Se varmaan lataa sitä nyt siinä, se kestää hetken aikaa, koska se on 2000 sivua tai 2500 sivua. Noin. Sieltä se aukesi ja saattoi aueta ilmeisesti samaan paikkaan jo toinen Tessalonikaiskirje. Ja tässä saattaa olla semmoiset valikot, niin kuin Matteus, Markus, Luukas, tai sitten yksi Moos, tai sieltä Genesis ja niin edelleen ne englanninkieliset Mooseksen kirjojen nimet, mutta mä en tässä tabletissa mä en saanut niitä esiin, kun mä yritin. Joskus voi kokeilla koputella sitä, jos sieltä löytyisi joku semmoinen valikko, mutta mä en tässä löytänyt sitä. Riippuu varmaan vähän PDF-lukijasta, mutta todennäköisesti jos tietokoneella avaa sen ja tällä Adobe Readerillä, Adobe lukijalla, niin siellä sitten on kuitenkin myöskin ne valikot, jossa sitten pääsee suoraan Raamatun kirjoihin ja lukuihin. Mutta tabletissa mä hain tämän Thessalonias vaan sitten, niin mä löysin sen sillä niin kuin melko nopeasti. No niin, eli katsotaan vaan mikä rakenne tässä on. Eli tässä näyttää olevan, niin nämä kaksi palstaa on Jumalan sanaa, ja sitten nämä muut täällä on sitten tuohon Jumalan sanaan liittyviä DAICSin tekemiä selityksiä. Ja tässä on semmoinen järjestelmä, että jos katsotaan vain jotakin tuota, tästä nyt otetaan jonkin verran muutama sana tuosta, tai voidaan ottaa ilman valintaakin, niin kuitenkin vain, että mikäs mä nyt ottaisin? Otan tuosta nyt vain jotakin. Tällä sivulla, tuossa on tuommoinen kolmas jae tuossa, niin siinä on pieni tuommoinen e-kirjain. Niin sitten se e löytyy samalta sivulta, niin no siinä on toi käyttö, mihin tämä on tarkoitettu, niin löytyy sitten sivulta 404.
tälle tämä toimii. No sitten täällä tulee muitakin kirjaimia. F tulee tuossa tuon for-sana edessä, niin no niin, siinä tapahtumia sitten ennen Herran päivää, Day of Lord. No sekin löytyy sivulta 404. Eli tässä on arvokasta tietoja ja kokoelmia tästä Jeesuksen tulemisesta. Mä itse olen tähän jonkin verran perehtynyt ja aion nyt taas koen, että mä perehdyn tähän lisää. Ja näin, mistä voi pyörittää tietokoneella ja tabletilla. Tää on nyt 10 tuman tabletti, missä tää on auki, mutta myöskin puhelimella. Kannattaa puhelin kääntää vaakaa, niin näkyy vähän enemmän siinä sitten leveyssuunnassa. No joo, sitten edelleen otetaan täältä vaikka nyt joku, siis näiden sanojen kohtaan sitten on selitynyt, että tuossa on toi worshipper ja tuossa vasemmassa kulmassa H, worshipper. Niin sitten mikä selitys siihen on, niin sitten tämä niin kuin referoi näitä kohtia. Se on niin kuin pahan ylistystä niin noissa kohdissa. Niin tällainen systeemi tässä on. Ja sitten täällä on joitakin aiheita, niin kuin sitten vaikka tuossa niin toinen kohta, tapahtumia, jotka edeltävät Herran päivää ennen Day of Lord tuossa. Niin löytyy sivulta 404. Ne onkin muuten aika lähellä tässä. Voisihan tässä ottaa pienen ihan tuon. Niin 404 alkaa sitten siitä. Tuossa on ainakin jotakin. Ne niin kuin jatkuu. Tuossa alkoikin on nämä nootit jo tuossa edellisellä vai? Kyllä se on varmaankin sitten siitä. Tässä voidaan ottaa tuosta jonkin verran, niin kuin kerralla pystyy ottamaan tekstiä ehkä yhdestä palstasta ja yhdestä näytöstä, mitä näkyy tai tolee, niin mä sormilla teen tuosta valinnan. Niin katsotaan tästä vähän näitä. Mä aion nämä viedä kääntäjään tästä niin paljon kuin yhdeltä sivulta pystyy ottaan ja sen jälkeen tuolta kopiera. Noin. Ja sitten täytyy saada jokin kääntäjä päälle ja täällä on varmaan toi DeepL mulla jossakin. Siinä on vaan tumma tausta, se on tuossa, eli se on yksityisyyttä suojaava kääntäjä. Tuossa mä oon kääntänytkin jo yhden sillä, mutta niin pannaan tuosta nyt tämä pidempi pätkä tonne. Ja no se vissiin suostuu kääntämään vaan 1500 merkkiä, kun se on ilmainen siitä, tai mun täytyisi kirjautua sisään, mutta mä varmaan muistan, kun mä salasanan, ilmeisesti silloin se kääntäisi enemmän. Ja tietenkin siinä sitten joku maksullinen, mutta se hinta oli muistaakseni noin 10 euroa kuussa, niin en mäkään sitä ottanut sitten. Että mä voin kokeilla, jos mä pystyn kirjautumaan, mä paan tämän videon tauolle, katsotaan miten kävi. No nyt ei onnistunut niin äkisti toi kirjautuminen, niin otetaan tästä vaan, saako se nyt kääntämään tuon alun, niin se riittää esimerkiksi. Pitääkö mun ottaa tuolta vaan puolet pois tai jotakin, kun mä tiedän, paljonko siinä on liikaa, niin vaikka nyt tuosta noin, niin mä otan noin pois, joka on se suostus kääntää sen. Tässä löydä sitten enteriä perään, vaikka nyt kokeillaan nyt tuollaista, nyt tuli pikkuinen ongelma, nää kääntää vaan 1500 merkkiä, siinä on nyt enemmän, eikö se ollenkaan sitä. Minä kääntää. No sitten mä teen sille, että kun mä oon lyhentänyt sitä jo tähän, niin mä kopion sen leikepöydälle tyhjään tuon ja laitan sen takaisin, tämä joka on lyhennetty. Tuosta noin, niin jos se sitten kääntäisi. Ei vieläkään. Eihän tässä, niin voiko tässä olla 1500 merkkiä? Mun mielestä ei. Se olisi puoli A4 sivua. Nyt on vähän ongelmia tämän kääntäjän kanssa. Pannaan sitten Googleen, jos se tuohon meni. Olkoon sitten kääntämättä. Pannaan Googlen Translate sitten töihin ja heitetään toi tonne. Niin se on tietysti varmaan suomeksi voi olla kääntäjä tai translate, mutta täällä se on Överset mulla. Haetaan se tuosta, niin panna se sitten sinne, ja tuossa nyt pitää sen niin pitkältä olla.
No nyt sitten. Jotakin siinä nyt on. No nyt se lähtee tuosta. Suostuuko tää kääntää sitä? Kieli pitäisikö siinä vaihtaa? Engelska, kyllä se pitäisi tunnistaakin, mutta onko vieläkin ongelmia tämän pidemmän tekstin kanssa, että finska, no kyllä se sieltä tuli, no niin. Toisessa arventissa, no tämän kielen käytössä tämä arventti tarkoittaa toista Jeesuksen tulemista. Toisessa arventissa Kristus tuomitsee elävät kansakunnat ja lähettää Matteuksen 25, 31, 46 vuohia iankaikkiseen lopulliseen rangaistukseen. Tämä ei ole yleinen tuomio tai yksi pahoista, mutta vähän huonosti käännetty, joten molemmat kohdat viittaavat ensisijaisesti eläville ihmisille Jeesuksen toisen tulemisen aikana. Kristus ei tuomitse vain pahoja eläviä kansoja tuohon aikaan, mutta he tulevat kunniaksi. Usko hänen pyhillensä ja saa ihailla kaikkia, jotka ovat niiden joukossa, jotka ovat elossa maan päällä. Tuossa on niin lyhyttä, että siitä on vaikea sanoa mitään. Sitten tässä jotakin otsikkoja. Varmaan 4 kertaa rukous tessalonikalaisille, että Jumala katsoisi heidät ikuisuuden arvoisiksi. Työskentele, älä syö, työskentele rauhallisesti, ansaitse itse elantosi. Älä väsy hyvän tekemiseen, älä ole yhteydessä kapinallisiin, varoita kapinallisia. Faktaa Jumalasta, rakasta meitä, tarkoittaa varmaan Raamatun lukemista, Raamatun ihmisiä, antanut meille ikuisen lohdutuksen. Tässä nyt jotakin tuosta, mitä täältä voi löytyä ja tietenkin selityksiä noihin jakeisiin sitten. Ja näin, niin mä laitan tämän jakoon, ja koska pyhänkin antoi tällaiset viisauden sanat mulle, jotka tuli voitelun kerran. Ja sitä voi tietokoneella kokeilla, että sieltä saattaa löytyä todellakin niin kuin Matteus, Markus, Luukas valikko tai sen tyylisi, kun koputtelee. Se on se kirjanmerkki valikko, mutta mä oon jotenkin tässä nyt saanut sitä esiin. Se ei ole mikään noista tossa. Ja jos tietenkin koputtelee sitten jostakin näin sormella, niin tuntuu, että ei aukee enempää. Mutta sanahaulla voi hakea noita kohtia, vaikka sitten Matthew tai jotakin, jos haluaa Matteuksen alkuun tai sillä tavalla. Niin. Eli tämmöinen tutkittava raamattu, jossa on KJV pohjana ja Deixin Annotated Reference Bible, niin olkaa hyvä. Se on tässä PDF-nä. Ja, no vielä sitten rukousaiheet. Ja nyt onko se nyt Amirit Safari tai tämän kaltainen nimi Israelista, niin on sitten antanut vakavia varoituksia, että mahdollisesti nämä aikovat hyökätä Iran ja Irak ja tämän tyyliset maat. Israel ja aiheuttaa sodan, oliko siinä 7 maata mahdollisesti. Että ole Herra Jumala armollinen. Mä pyydän rukoukseen nyt tässä kaikki, jotka tämän kuulevat, rukoilla, että eivät hyökkäisi Israelia, että rauha saisi olla, jotta ei sitä syntyisi maailmansotaa. Ja rukoillaan myös, että tämä Ukrainan sota voisi rauhoittua pois ja loppua. Että luin tuossa uutisen Svenska Dagbladetista nettilehdestä, joka on semmoinen konservatiivinen nettilehti, joka on raportoinut niin kuin tuosta pandemiastakin rehellisesti tietoja, niin siellä ilmoitettiin, että USA on lähettänyt yhden F-16 sotahävittäjälentokoneen Ukrainaan. USA osallistuu nyt sillä tavalla sotaan tai NATO, että nyt on sellainen vaara ja Suomi on NATOssa. Ja sitten on tämä tilanne, että Suomen lähellä siellä Kuolan Niemimaalla olevaan Venäjän sotilastukikohtaan on lentänyt tämmöinen pommittaja, mitä mä sanoisin, Dönare ruotsiksi, eli siis pikkuinen kauko-ohjattava helikopteri, pikkulennokki, siis pommilennokki, ja räjäyttänyt pudottanut yhden lentokoneen siellä, että nyt on näin, että sitä todennäköisesti ei ole voitu lähettää Ukrainasta, koska joku sanoo, että rajalle on 1800 kilometriä, jotkut sanoo jopa, että 2800 kilometriä sieltä Kuolan Niemimaalta, eli Suomen Lapin niin kuin vastapuolta ja siltä rajan toiselta puolelta, että nyt on jotakin tapahtunut, ja yksi rukousystävä esitti tämmöisen ajatuksen, että mahdollisesti Suomen Lapissa siis on ukrainalaisia sotapakolaisia tai jotakin, jotka ovat tehneet jotain tällaista.
Eli tämä voi olla näinkin. Mä tuossa tein yhden harjoitusvideon, mutta siitä ei tullut niin hyvä, niin mä tein nyt tämän uudelleen. Ja siinä sitten tuli voitelo mun päälle, niin kuin mä sanoin, nämä sanat mahdollisesti voi olla näin. Näin, että siinä on sitäkin tuommoista sotaan yrittämistä sitten. Varjella herra kuitenkin Suomi ja Ruotsi ja nämä Pohjoismaat. Mä pyydän rukoilemaan, rukoillaan rauhaa. Pyydetään Pohjoismaiden kaikkia syntejä anteeksi hallitusten ja johtajien ja pääministereiden ja tällä tavalla. Niin ole herra armollinen, anna kansojen synnit anteeksi, anna herätys vielä tulla, anna herätys vielä ilman sotaa ja nälänhätää. Herra, sä kykenet kääntämään kuninkaiden päät niin kuin vesiojat, vaikka tuntuu siltä, että jotkut kansanjohtajat haluaisivat sotaa, mutta se ei ole kuitenkaan oikein. Se on kansan tuhoksi kuitenkin sellainen. Jumala tietysti varjelee omansa, mutta siinä jonkin verran varmasti joutuvat kärsimään kaikki. Että auta Herra Jeesus näin, ettei sitä sotaa tulisi. Tämä on vakava rukous, nyt tarvitsee rukoilla tämän Israelin tilanteen takia, että Herra Jeesus, Jerusalem on jakamaton kaupunki ja sitä ei jaeta Jeesuksen nimessä. Ja rukoillaan, että Israel pystyy puolustautumaan, jos sinne lähdetään raketteja tai muuta. Että armahda heidän nyt, ettei sielläkään syttyisi Lähi-idän sotaa, eikä kolmatta maailmansotaa. No tässä tämä rukouspyyntö ja sitten meillä on tosiaan online rukous on lauantaisin. Löytyy tähän osoitteesta biblecenter.se. Sinne voi tulla rukoilemaan meidän kanssamme. Otamme Herramme Jeesuksen Kristuksen ehtoollisen joka kerta. No niin, siunausta Jeesuksen Kristuksen nimessä. Eli tosiaan tässä alla nähdään tämä Deiksi Annotated Reference Bible, niin tämän näköistä se on. Ja tämä on nyt sitten saatavissa ja tulee linkkihin tämän videon alle. Ja mä jaan sitä jonkin verran jossakin ryhmissä, niin silloin sitten sen saa siitä. Ryhmässä myöskin tulee tämä linkki suoraan tähän PDF. Ehkä tämä PDF voidaan jakaa vaikka Telegramissa myöskin suoraan PDF:nä. No niin, siunausta Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aion itse tutkia tästä Jeesuksen tulemista.